lähtökiihdytyksessä. Olkkonen jäi täten lähtönsä viimeiseksi. Sijoitus 11 oli kuitenkin Olkkoselle uran paras maailmankapin mittelöissä. Kerttu Niskasen oli niin ikään tyytyminen seurata finaalikatsomon puolelta. Niskaselle kirjattiin sijaluku 8. Finaalissa eniten kohua aiheutti Ruotsin valmennustiimiin kuuluneen henkilön liian innokas toiminta, jonka seurauksena hän esti USA:n Rosie Brennanin etenemistä. Brennan jäi finaalin neljänneksi. Voittoon hiihti Ruotsin Emma Ribom. Miesten sprintissä...